Ihan ihmeellinen tuntuma. Niin. Mitä nyt? Etujarru aika tiukalla. Huuda sitten, jos mä ajan liian lujaa, niin mä ajan sitten hiljempaa. Kuule, mä jään kato niin kauan. Leikkaat sen pois videolta. Niin mä totta kai, niin kuin aina. Mitäköhän meidän käy? Hyvin. Mikä sä siitä oot menossa tonne? Siis tonne oikealle tonne. Mä tohon heittelin vähän kiviä, mutta se näyttää vähän erilaiselta tuolta kuin täältä. Näyttää nyt tasaisemmalta. Mitä? Näyttääkö aistikkaa? Näyttää. Tuohon on toi puska nyt, kun pitäis tosta puskan vierestä päästä. En mä tiedä pääseekö. Kai tosta pääsi. Tosta. Ei, tuolla on reikä. Niin, tästä kohdin. Ei oo kiva olla tuo keskellä, jos tulee vettä. Taitaa tulla kuurokin. No sä olit menossa pois, että nyt on mua turha sitten syyttää. No mä ajattelin... Näkimestari uskalla mennä, niin... Mikä mä ajattelin? Toivottavasti ei rupee sataa. Tulee vettä, kun esterin vettä. Yeah.
Vitu sattuu käteen. Täytyy käydä tuo, mulla ottaa tää jarru nyt kiinni koko ajan. Ah, okei. Okay. Husqvarna, ready to rake. Huolellisia auto pyörän valmistus. Eihän sattunut. Mitä? Tuli. Eihän sattunut. Henkisi. Ei viti sotkee pyö. Se on heti kun vetää, niin se vihlasee tosta. Nyt on ärsyttiin, että pelkää, että päästään irti.